Suomi jauhaa ylivoimaa, Antti Erkinjunti ohjaa kiekon juonikkaasti Jari Viuhkolalle ja kärppähyökkäjä laukoo ottelun avausmaalin uransa 53. A-maaottelun kunniaksi. Viuhkola pohjustaa ylivoimalla myös Suomen 2-0 johtomaalin. Erkinjunti pääsee täysin huomaamattomasti tekopaikkaan ja kiekko Mikael Tellqvistin räpyläkäden puolelta sisään. Maali on TPS-hyökkäjän A-maajoukkueuran ensimmäinen. Maali osoittaa, että sinikeltaisten ajatukset olivat heti pelin alussa jo kotimatkassa. Kun Joonas Kemppainen laukoo rystyltä Suomen jo 3 maalin karkumatkalle, alkaa Tre Kruunorin pelihuumori jo murtua. Eikä tässä vielä kaikki, kun Marko Anttilan ranneveto uppoaa Tellqvistin selän taakse jo 4. kerran, on peli käytännössä jo ohi. Ruotsi pääsee 2 maalin päähän, mutta päätöserässä Marko Anttila herättää jälleen leijonat kunnon maalijuhliin. Väkevä alueelle tuonti ja kiekko maaliin. Suomi kurittaa Ruotsia lopulta poikkeuksellisen kovin lukemin 8-3. Eurohokiturin seuraava turnaus Helsingissä on jo huomattavasti kovempaa ja mielenkiintoisempaa kaliberia kuin tänä viikonloppuna Tšekissä. Tuolloin Suomella ja muillakin mailla on koossa parhaat Euroopassa pelaavat kiekkoilijat, eli ne pelaajat, jotka kaikkein kiivaimmin kärkkyvät paikkaa helmikuun Vancouverin olympiakisoihin.